rakennettiin pola ja metsäkaupunki, se siirtyi yhtenä yönä Salpaus sisältä Jonkeriin Nuoreksen pohjoispuolelle. Ja metsät olivat vain arvokkaita, että ne poltettiin tuhkiksi siihen kyllettiin, kun kaski niitä. Mutta nyt puu lähti teollisuuden palvelukseen. Sitten sahatoimintaa oli jatkuvasti rajoitettua ja 1860-luvulla voitiin ruveta perustamaan höyrysahoja. Muun muassa Joensuun kun Hasaniemeen perustettiin höyrysaha, 3 venäläistä sijoittajakapitalistia toi tänne halvan työvoiman ja halvan puutavaran alueelle rahansa kasvamaan hyvää korkoa. Sillä tavalla luotiin tänne. Ja nyt sitten isännät saivat perintötalon omistajina myydä metsiä. Ja siitä johtuu, että perinnöksi ostu 1850-luvulta lähtien voimakkaasti kasvaa. Mutta sitten Strandeerien kohdalla ei niin käynyt, mutta sitten monet näistä nousevan teollisuuden kapitalistiyrityksissä niin edesauttoivat isäntiä ostamaan talot perintötiloiksi ja välittömästi ostivat itselleen sitten nämä tilat niin, että isäntä sai elämän ajakseen oikeuden viljellä niitä peltotilkkuja ja tavallisesti harjakkaisesti sai säkkiä.